Tässä Miika PS4. Sähly oikein hyvää ja mukavaa pakkaspäivää. Joo, tänään olisi Ilves Jukurit peli. Katsoin kokoonpanot, niin tänään on Järvinen maalilla, että annetaan hänen yrittää. Kuitenkin on torjunut ihan hyvin, mutta välillä niitä lipsahduksia tulee. Eihän kukaan voi sille mitään, vaikka ei niitä maaleja ei näe, niin se on vähän niinku toisin sanoen on se todettava, että Järvinen on ollut Sportin entinen maalivahti ja se kyllä sen itsekin tietää, miltä se tuntuu imasta häkkejä, mutta kyllähän siitä sitten ottaa opikseen ja varmasti kyllä yrittää parhaansa, että ei me voida lähteä häntä syyllistämään, ettei mukaan ei voisi mukaan pitää nollapeliä tänään. Ei sitä voi vielä mennä sanomaan, pitääkö vai ei. Se on sitten vasta illalla se peli. Et ei voi kukaan vielä sanoa, että miksi ja miksi Järvinen meni maalille, miksi. No sen takia, että Samihan oli eilen. Eihän nyt Sami voi aina olla häkin suulla. Muutkin maalivahdit on aina jokaisella joukkueella, maalilla, kenellä tahansa, Tapparalla ja ihan kellä vaan, niin ei voi ihan myö mennä sanomaan, että mene sinä tuohon maalille ja messä vai varaveskariksi, niin ei. Mä luotan Mika Järvisen suorituksiin, kyllä se hoitaa homman, ei meidän kannata häntä syyttää joka maalista. Mutta ja Ilveksellä on Kolppanen maalilla, että kyllä hänen selän taakse menee, uskokaa vaan huviksenne. Sinnehän se sitten menee, kun tarpeeksi yrittää, niin kyllä se sinne menee, että ei se Kolppanen niin hyvä maalivahti ole, vaikka sitä yrittäisi kuinka kehua siellä Tampereen suunnalla. Ei. Kolppanen on sellainen imuri itsekin, että onhan senkin imuroinnit nähty siellä Hakametässä jo vaikka miten monta kertaa. Tai en muistaakseni niin monta kertaa, mutta kuitenkin. Niin tilatkaa heitä mun kanavani, jos kenelläkään vielä ei tätä ole, niin kommentoikaa tähän videon alle oleviin kommenttikenttiin, mitä olette mieltä Ilveksen pelaamisesta ja miten me tänään pelataan ja muuta. Ei muuta kuin rauhallista ja hyvää loppuiltaa ja jännittävää jääkiekkomatsia odotellessa. Hyvää päivänjatkoa. Muistakaa tilata kanavani. Moi moi!